Suomen latu valtakunnallinen ulkoilujärjestö on perustettu vuonna 1938 ja meillä on itse asiassa 185 loistavaa jäsenyhdistystä, joissa on yhteensä 28,000 henkilöjäsentä. Unelmamme on, että kaikki löytävät oman mielekkään tavan ulkoilla ja nauttia luonnosta. Niin Nukuvien ulkona -kampanjan yksi oleellinen ja ehkä näkyvin osa on metsähotellit, joita Suomen latu yhdessä jäsenyhdistystensä kanssa järjestää ympäri Suomen. Metsähotellitapahtumassa ihminen voi varata itselleen, kaveriporokalle tai perheelle majoituksen valmiiksi pysytystä majoitteesta tai tulla omalla majoitteella nukkumaan. Tapahtuma on maksuton ja lisäksi siellä on tarjolla niin lajikokeiluja kuin sitten erilaisia luontoelämyksiä. Kampanjan konsepti on hyvin yksinkertainen, eli haastamme ihmiset nukkumaan yönsä ulkona yhtenä yönä elokuun lopussa. Vuonna 2019 jopa 130 000 ihmistä nukkui yönsä ulkona. Jopa 62% suomalaisista tunnisti tämän kampanjan, eli sen vaikuttavuus on merkittävä. Ihmiset hakevat tänä päivänä elämyksiä ja niitä tämä ulkona nukkuminen tarjoaa aina ihan varmasti meille jokaiselle. Nukuyö ulkona -kampanjalla on huikea potentiaali kasvaa. Suomen jokamiehen oikeudet mahdollistavat yöpymisen ulkona oikeastaan melkein missä tahansa. Tämä on salaisuus siihen, että juuri Suomessa ja muissa Pohjoismaissa ulkona nukkuminen näin isosti on mahdollista. Pohjoismaisten sisarjärjestömme kanssa olemme suunnitelleet yhdessä Pohjoismaista Nukuyö ulkona -kampanjaa. Kaikesta liikunnasta 2/3 tapahtuu ulkona. Ja tästä 2/3 suurin osa liikunnasta tapahtuu suomalaisessa lähimetsässä. Se tarkoittaa satoja miljoonia ulkoilukertoja suomalaisessa metsässä. Metsä on meidän tärkein liikuntapaikkamme. Ulkona liikkuminen, nukkuminen vähentää stressiä ja yleensäkin lisää sellaista hyvinvointia omaan elämään. Suomen ladun edistämä ulkoilu vähentää sosiaali- ja terveysmenoja. Ja koska suurin osa ulkoilusta tapahtuu Suomen metsistä, niin Suomen metsät ovat suoranainen terveystehdas. Lisäksi, jos ajatellaan, että suomalaisia metsätuotteita viedään maailmalle, niin onhan se aivan eri juttu, kun voimme sanoa, että se metsätuote, joka on Suomessa tehty, niin siinä samassa metsässä olemme retkeilleet, telttailleet, keränneet marjoja ja poimineet sieniä.